Avaa ikkunat! Nyt äkkiä! Haa joku toinenkin apu! Nyt kala pois susta ja muistelemaan musiikin menneitä superhittejä. Tarjolla on ainutlaatuinen tilaisuus hankkia itsellesi kokoelma, jota ei saa mistään. The Best Of sisältää kaikki viime vuosimiljoonan parhaat superhitit, joita ilman et voi elää. Muistatko vielä nämä superhitit vuosien takaa? Muistatko vielä nämä unohtumattomat hittikappaleet? Yödin musta. Monen kohtalo on puukko tuska. Minäkin silloin iskin. Minäkin pikarilla tuikkasin. Nyt valuu Julius vaan. Missä sinä olet, kun tämä hittibiisi soitettiin? Let's do some science. Sisältää myös tuoreempia superhittejä, kuten esimerkiksi Suomirokin tähdellennon Saulin klassiset kappaleet. Hups, oho! Ups. Oho! Ja kappaleen Hei, onks tää mikki päällä? Onks tää mikki päällä? Yks kaks. Mä unohdin Plektran kotiin. The Best Of kokoelma kuuluu joka kodin kalustoon. Hankin nyt sinäkin itsellesi tämä 8 CD-kokoelma.
Bobby. Parasta musiikkia sinulle ja hänelle. Muistatko vielä huippusuositun poikabändin Five Boys? I never let you go, let you go. Oh baby! Bändin jäsen Gris Latino sulatteli myöhemmin Tentyttöjen sydämiä soolouralla huippusuositella sinkullaan Oh baby, I love you too forever. Oh baby, I love you too. I love you too. Muriva. Forever and ever. Muriva. The best of. Sataprosenttisesti. Takuu varmasti. Iskee hovimestarit. Alavu Cityn kasvatit. Ringillä ajettiin. The best of sisältää myös maineikkaan hovimestari Rattrion muistolle omistetun hittikappaleen. The best of. Au. Ennen puisto vallattiin, taas katoaa kaikki kaunis. Missä sinä olet, kun tämä hittibiisi soitettiin? Minä olin vankilassa. Vieläkö muista tämän ikivihreän? Muistatko sinä kaikki nämä unohtumattomat hittikappaleet? Eva Johnson tuli kuuluisaksi elokuvan The Day of Ends ääniraidalla. Osta, tai minun käy huonosti. Kahdeksan CD:n kokoelma The Best Of. Uskomattomaan yhteishintaan. Mitä enää odotat? Toimi heti. Heti saat mukaan vielä ainutlaatuisen munakauhan, jolla munat on helppo nostaa vedestä. The best of! Näitkös tuon veikeän aasin tuolla sillalla? Mitä sä oikein yrität? Saisinko tarjota lasillisen punaviiniä? Arvasin, jätkä yrittää tehdä musta pilaa. Heti aletaan värisokeille aukomaan. Luulet sä, että helpolla on värisokeja, kun kaikki on aina vinoilemassa? Aina saa kärsiä. Kato nyt tuotakin, mitä se oikein sinä soittaa? Sininen ja valkoinen, hopeinen kuu, keltainen toukokuun, yellow summer, lady red, green day, black sabbatia. Tää on kyllä ihan improvisoitua bluesia. No niin! Ei tuosta nyt kannata nähdä punaista. Sullahan on asiat hyvin. Moni olis kateudesta vihreä. Lapset huutelee kadulle ja osoittelee sormella. Ikinä ei tiedä, minkä väristä on vaatetta on päällä. Kerran meni hautajaisiin punaisissa puussa. Maalikuvioiset paidat. Ikinä ei tiedä, mikä on muotia ja mikä on paskatahra. Ja kenelle tuli valkoviiniä? Otin kyllä punaviiniä.
maalariksikin yritin. Ei tullut mitään. Maalasin viikon kunnantaloa ja joku tuli sanomaan, että käyttäisit vaan yhtä väriä. Mistä sitä voi tietää, mitä niissä purkeissa oikeesti oli? Maalasin yhden radiomaston mustaksi ja Finnairin kone törmäsi siihen. Sen jälkeen sain potkut. Sen jälkeen on pitänyt tehdä hommia pimeästi. Ja sekin on nykyään tää harmaata taloutta. Kaverin kanssa mentiin mettälle, piti ampua sinisorsia ja sekin vaan ilkku ammui jotain viherpeippoja, keltasilkkuja ja punatulkkuja. Harmaalokit pasko päälle! Viikkoon en oo syönyt mitään. Keittokirjat vaan alkoo päätä erota keltuaiden valkuaisesta. Katso, että banaani ei ole vihreä. Mustat viinimarjat ovat terveellisimpiä. Sinihomejuusto, ruskea kastike, lisää vain musta pippuri. No ei ainakaan haista hengitys valkosipulilta. Kallon kutistajakin sanoi, että onko näkynyt vaaleanpunaisia elefantteja. Ei oo! Politiikastakaan ei tuu mitään, ei jätetä punaista vihreästä. Punavihreä, punainen risti, sinipuna, puna multa on vaan puoliksi vittuilua. Ei jätetä ihonväriä ihmisiltä perussuomalaisista, joita jäseneksi. Mä haluaisin olla rasisti, mutta en pysty! Ja entä elokuvat sitten? Purppuravyöhyke, vaaleanpunainen panteri, punaisen lokakuun metsästys, kolme väriä ei erota, mustahelmen kirous, Men in Black miehet mustissa, arvaa mitä musta tuntuu! Minusta tuntuu! Ja, no kato tuotakin ohjelmaa tuolla. Mä oon kuullut, että teletappiakin on neljää eri väriä. Onko sulla lasit? Nörtti! Pleksinaama, lasisilmä, nelisilmä. Mä ikkunata putsailen. Nelisilmä, lasiturpa. Pitää mennä. Pelle! Ei olisi kannattanut tulla mulle aukemaan. Sinulla.